Tervetuloa taas seuraamaan, miten haulikkohippa jatkuu Doomin kentissä. Nyt lähdettiin taas liikkeelle kakkosepisodin map 5. Ja katsotaan, jos tästä kovin pitkä tulee, niin voi olla, että yksi kenttä vaan pelataan, mutta jos alle 20 minuuttia, en lupaa. Noniin, eikö homma? Hommi. Pistetään. Pystytäänpäs lyijy lentämään. Voitteko te kuolassa? No, kiitos. Jaha, lähdetään täältä. Siellä taas mikä Stormtrooperi liekkä. Heti pitää heittää semmonen kyssäri tähän alkuun, että oletteko muuten kattonut Doom-elokuvaa? Nyt niitä onhan päitä molemmilla puolella. Olihan se ihan, mä katoin sen, en muista koska siitä on jonkun verran aikaa. Ihan semmonen viihdyttävä pläjäys, eihän se mitenkään niinku kauhean legendaarinen kuva silleen, tai niinku jos muuten ovi, eikä se ole. Jostakin se aukeaa. Semmosia huippusuorituksia on ollut siinä, mutta hyvä elokuva. Ja olihan se nyt jossain määrin uskollinen myös tälle peligenrellekin se elokuvassa vähän se. Kiva oli aina katsoa, että hyvin väistetty. Että onko siellä näitä samoja mörköjä? Sinä et minua selkään siellä ammu. Sieltä se nousi. Syvyyksistä, Kakodemon. Sinne se laskeutui syvyyksiin, Kakodemon. Herra Jumala! Karkuun, kiitos. Baron of Hell. Se nyt vähän enemmän kestää. Ennen kuin saa sen lutulle. Siinä on tommonen ja siinä on karttakin taas kerran. Heti alkuun. Onhan tässä koluttavaa. Dain. Ei. Mitäs te? Tervehditään niitä iloisesti. Haulikon laulan. Moottori saa. Se oli niinku siellä, että jos nyt sitten et sattunut niistä muista kentistä aikaisemmin löytämään, että olit niin dam, niin tässä sulla. Moottori saa. Ole hyvä. Kiitos. Samperi kähisiä. Pitihän se mennä kattoo netin syöväreistä, että mikä vitsi se ton nimi oli, niin Lost Soul. Minusta ne on vaan tommosia leikettäviä pääkalloja. Mut kai ne on jonkun kadotettuja sieltä. Täällä on näitä ovia joka kulmasta löytyy.
Tossa on tommonen ovi. Toi menee tonne, olisiko tuota niin? Olipa muuten ihan pikkusen tätä porukkaa tässä huoneessa. Sehän taisi tulla tuolta jostakin selän takaakin. Nythän minä sain bulletsejakin läjäpää. Mikäs se? Oi saatana! Laitonta tommonen uhkailu. Heti nurkan takana, tai siis tuolla oven takana odotellaan. Täällä on taas suojapukua tarjolla. Eli myös varmaan vähän tämmöstä liejujuoksetta. Ois tuosta kyllä ilmankin mennä. Oiskohan se pitänyt taas säästää toiseen tilanteeseen. Jossakin muualla tulee liejua lisää. Eikö tässä ole enää mitään? Ihan selvästi sen näköiset seinät. Tuohon myö piilotetaan sulle niin joku kiva siikritti. Ai nyt tänne minä ammuin noin tuolta toiselta puolelta. Toisellakin puolella. Tuu se tää luo. Se tää tarjoaa sulle semmosia nappeja. No. Tehdäänkö semmonen moottorisahakikka tulle toiselle? Ihan varhaiksi tallennetaan. Noniin. Nooi. Olipa nättiä. Ei me nyt raketin heittimellä ruveta uitoutumaan. Se ei oo lähitaisteluase. No niin. Voisiko näitä olla muutama enemmän vielä? Kyllä varmaan jos ei Nightmare-tasolla kun pelaisi niin siellä olisi ollut vähän Baron of Helliäkin taustalla vielä. Parit kakodemonit ja ynnä muut kaverit. Hei, täällä on exitti. Tästä nyt ihan niin mega juttu tullut. Paitsi että mulla on kyllä aika paljon juttuja, mitä minä en ole käynyt. 9 minuuttia. Lähdetään nyt vielä vähän sen katsomaan noita muita paikkoja. Niitä. Sen verran monta kohtaa tuli ohitettua sitten. Löydänkö minä edes tietä täältä? Vai tuunko mä takaisin? Menee aina sekaisin tässä pyöriässä. Täältä. Niin, mutta kun toi on ummessa. Eikä mulla ole sitä pukua enää. Joo, se olisi tämmönen. No. Ei voi mitään. Sitten täältä Dum-Dumilta jäi ne alueet sieltä käymättä.
Voidaan ottaa kato vielä yksi kenttä tähän ja toivon, ettei tuu taas megavideoa. 10 prosenttia. Ilman muuta vaan siitä jäi vielä. Sekin olevinaan minuutti 30. Tuo on joku kyllä tehnyt ihan tahallaan minuutti 30. Sitten vielä sekin, että onko tässä kakkosepisodissa joku salainen kenttä, jonne pääsee jonkun secretin kautta. Ykkösepisodissa kysyin yhdellä videolla, onko vielä ei ole tullut kommentteja, mutta varmaan joku kommentoi kun näkee, niin, että onko siellä joku secret-kenttä, joka olisi mulla jäänyt sitten väliin. Vielä en ole asiaa niinku varsinaisesti googlannut. Googlehan sen kertoo heti, kato kaiken. Miten tää on taas näin paha enteistä? Öö, 33. Nyt kun ihan kuule plasmapyssy ja hipastaan tänne ja katsotaan ketä täältä pylväitten sisältä tulee. Toinen. Toi on silleen, että kun en mä osaa oikein käyttää sitä berserkkiä, että osuus joka nyrki-iskulla niihin, niin se on vähän niinku turhaa juttu. Mikäs tämä on? Se on 6. Ai sitä niinku laskettiin sitten se lattiakin siitä, että nyt pitäisi niinku juosta vielä tuossa Saamari vihreässä lillingissä. Voi peijooni. Juostaa vissiin takaisin. Ja sit siellä on porukkaa. Ja helvettiä. Tää on yhtään kivaa enää. Tonne. Nui. Mitä? Eihän exitti voi olla tossa. Tai siis voihan se olla, mutta kun mulla on avainta siihen, niin saahan se siinä olla. Se oli vissiin sinisellä avaimella. Kattoo. Menin sitten avaamaan teille oven. Anteeksi. Mikrofoniin hipaisin, jos kuului kova kolahdus. Rupes poskeani kutittamaan. Ja taas moottori saa. Nyt taas moottori saa olla töitä. Täällä on monta ovea. No niin, kyllä tänne vaan sahan kanssa. Hommi. Täällä on ihan selvästi tommonenkin sonnilainen. Varoitusmerkki. Älä paina. Nyt. Don't you dare to push the button. Pitkiä on käytävät ja synkkiä.
sellainen kurkistelunappi, millä voisi aina kurkata tuonne nurkan taakse. Tässäkin on taas niin monta ovea ihmeteltävänä. Oliko se selän takaa joku? Sehän on tuollainen keltainen ovi, jos mä tonne menen, niin eihän mä pois pääse. Tosin pakkohan sieltä löytyy joku keltainen avain. Niin. Sinä saat maistella ketjua. Vähän on ammuksia tuohonkin. Otetaan tää tosi hyödyllinen näkymättömyys. Nää olen näkymätön. Sitten me otetaan tommoset piilolinssit, että me nähdään kaikki hirviöt very clear. No on kyllä tuo näkymättömyys, niin se on ihan mysteeri kyllä. Älä tuu iholle. Älä tuu iholle. Vitsi. Kuinka monta niitä siellä oli? No nyt kaikki. Lisää näkymättömyyttä. Ja kuinka paljon tulee? 67%. Voi. Vitsi. Ja nyt mä menin tänne jumiin. Kyllä mä tuon kakodemonin kanssa tulisin toimeen, mutta kun nuo menetetyt sielut tossa 39. Tuispare löytyy jota parantamaan ennen kuin ruvetaan seuraaville tappohommille. Pitäisikö katsoa tänne? Jäikö tänne jotain? Ei. Voi vitsi. Ihan silmätkin on jo ihan verestävät tuolla tyypillä. Täällä on ketjupyssy. Käykö nyt niin, että mä eka kerran kuolen? Oho! Mä jo ihmettelin, että mikä sillä suhisee. Noin vois ruveta tappaa toisiaan. Nyt täytyy... Ai ne tappokin vähän toisiaan. Mä vähän häiritsin teitä keskinäistä kahinointia. Mikä sitten se suhisemaan rupes selän takana, niin... Siinähän äsken laskeutuu edelleenkin tuo seinä. Voisiko nyt please jostain tulla semmoista eliksiiriä, joka auttaa paranemaan. Minun pitää käydä vähän täällä kurkkaa, mistä mä tulin tänne, niin nyt on kyllä pakko mennä tänne. Alkaa olla niin heikossa hapessa tää tyyppi. Mulla on ammuksia, ei muuta. Koska tää on tää. Kyllä. Noniin. Voi. Täyttiinen sentään. Tuolla vilahti jotain.
Siellä vilahti. Oliko niitä nyt mitään hyötyä saada se sitten? Kun eihän mä oo täällä käynyt tekemässä mitään. Joo. Valotkin rupes vilkkumaan. Oi peijoni, ei oo ennen käynyt. Sitten on vaan täältä lähettävä taas ryllistämään. Ei tästä tuu mitään. Nyt menee huonosti. Nyt menee huonosti. 57 helttiä. Sittenhän mä lähdin niitä helttejä etsiä. Nyt mä enää tässä muista missä minäkin. Täällä oli toi laskeutuva katto. Nähdäänpäs. Tämmönen tempaus. Sotilaan tätä plasma pyssyy. Panoksia. Hoidellaan nämä täällä. Mutta eihän täällä ole mitään muuta. Noin 3D-lasit oli. Sitten tänne päin. Ei lähdetäkään nyt hortoille sinne. Tää olisi kyllä exitti tässä. Mutta me on taas niin huonossa hapeessa, että mä nyt tallennan tähän exittiin ja mä vaan reippaasti lähden nyt etsimään itselleni parantavia juomia. Tai ei se mikään juoma ole, se on jotain laastaria. Laastareilla parannamme itsemme. Tämmönen ensiapuhuone. Ensiapuhuone, jossa oli 1 kakodemoni. Nyt se mulla on 94. Niin, tulkaa vaan. Kyllä oli aika monta, etten sanoisi. Ja vielä riittää. Voi hyvää kerran. Yhden kerran ja toisen kerran ja vielä. Ilmanko kuolin tänne, kun täällä oli näitä niin monta. Sai mitä. Eikä ollut ampumallakaan. Sä osaa enää puhuakaan. No niin, nyt niitä taas tulee jostain. Anteeksi, kirosanani kun piirittävät minut. Oliko tässä järki? Oliko? Sain helttini täyteen ja nyt ne ei oo täynnä. Ui. Tässähän on näkymätön tommonen. Jeesus. Sanon minä. Upia koko rahalla. Sitten kaikki ammuksetkin on loppunut tässä leikissä. Miksi niitä yönäkölaseja ei ole nyt? Tännehän minä kuolen taas.
Voisi olla jotain parantavaakin täällä. Mielellään kiitos. Jonkunnäköinen laastaripaketti. Voi vitsi. Löytyykö muuta kuin ammuksia? 41 taas. Oh, joo. Minun mielestä se on kyllä aika pahaa, kun tolleen tullaan pimeässä. Näkymätön tulee pimeässä. Melko pieniä on nämä pakkaukset. Tää on punainen avain. Ei vitsi, se punainen avain menee. Taas. Siellä on tämmönen näkymättömyys. Voi hyvä ystävät, kertokaa, onko tosta oikeesti mihinkään hyötyä. Mennään nyt itsekin näkymättömäksi. Selän takana kävi käytävä kolumatta tuolla. Hei, hyvä. Nyt ollaan sekä näkymättömiä että näkyviä. Tämä oli hyvä. No siellä. Taas avautuu ovi jossakin. Plasmapyssykkä, mutta ei oo ihan hirveästi näitä ammuksia siinä. Noin. Joku sinne vielä jäi kähisemään. No. Oli niitä aika monta. Monta sielua oli kadotettu tähän pömpeliin. Kyllä mä nyt tämän mielestäni olen kuullut melko tarkka. Jaha. Sinne oli jäänyt tämmönen. Tai paremminkin tullut jostakin. Todennäköisesti muutama muukin. Täällä on vaikka kuinka paljon näitä. Sonnikaltaisia olentoja. Ei, miten mä 2 laukauksella saisin. No, taas avautui jossakin ovi. Niin, lohduttavan kuulonen ääni tommonen. Ja se kukas muu kuin Kakodemoni. Missä sä oot? Tule! Oh, niin mä hukkaan ammuksi. Täältähän se tuli. Mutta se, että mulla on punainen avain, enkä mä oo ikinä mitään punaista oveikaan nähnyt missään. Se on painilta nappi. Kerrankin mulla on elämät täynnä.
mikä se oli se toinen exitti? Niin. Tässä on vissiin nyt se secret exitti, että minä menen nyt semmoiseen kenttään, joka... Oisko? Tulee semmonen kartta, jota pääsee sitten pelaamaan vaan tästä. Eikä järjestyksessä. Sanotaan. Mutta olihan sinne mäiskettä taas kerrakseen. Taas miten pitkä aika tuli, että pistetäänkö lisää pökköä pesään vai säästetäänkö seuraavalle videolle 16 minuuttia. Eiköhän me vielä yksi reipas rynnistys tähän pistetä ja katsotaan mikä kenttä se tulee. Spawning Watch. Tallennetaan heti tähän, että ei kuolema korjaa saman tien. Erkki rupesi ampumaan heti. No, voitko kuolla? Kiitos. No niin. Tuolla toi Baron of Hell ammuskelee noita. Menkää sen kimppuun. Nyt. Voitko kuolla sinäkin? Et voi. Minähän jo pelkäsin. Kyllä se niinku aika lähellä oli, mut hei. Täällä on tommonen... Toi on se kuolemattomuus. Mä ajattelinkin, että semmonen pitää täällä olla, että sit kun ton ottaa, niin sit mä en pysty kuoleen vähän aikaa. Yes. Tämän kanssa kun saisis sen berserkin, niin... Kyllä, kiitos. Nyt voisi niinku nyrkkihippaa olla. Nyt pitää vaan putsaa näitä alueita mahdollisimman paljon tässä, kun on kuolemattoman. No niin, sepä loppu siihen. Se hauskuus loppu siihen. Tuosta pääsi ilman. Että kovin paljon jalkapohjaa alkoi kirvelemään. Raketti heitin. Ja. Mihinkä pahuuden mestaan sitten tuosta joutuu? Jotenkin arvasin! Ois ollut vähän jätäkämpi ase, mutta ei ainakaan se on punainen ovi! Missä se mun punainen avain on? Peijooni ja pitää tolleen sit takaisin heittää sieltä. No, tule. Ja nyt tarvitsee sinne tulla tappelemaan. No, tossa. Hoplaa. Oli siellä joku. Aina pitää olla joku selän takana. Täällä on onneksi vähän lääkettä taas kipeille nivelille. Niin, voisiko olla vielä pimeämpi? Rupes pelottaa, en halua mennä sinne. Mutta kun se on pakko niinkö.
lääkettä, mutta en minä sitä vielä tarvitse. Kyllä mä ihan kohta tarvitsen sitä. Otetaan sitten paluureissulla se. Tuolta on yksi sonni. Osuuko tonne asti? Juu, ei ole. Sen takia se ei tuu mun kimppuunkaan sieltä, kun se on niinku kantamaan ulkopuolella. No voitko osua? Onks muuten no! Kiitos, ovi menikin. Mitään mausen luukkisysteemiä tässä. Ei mun passaa sinne jää. Nyt vaihdetaan vähän toisenlaiseen aseeseen. Näiden kanssa ei passaa piiritetyksi jäädä. Noniin, tule. Ja tämähän mä just toivoin. Tue täällä ketään enää oo mitään mätkii. Se loppuu. No niin, juuri näin. Sitäkinhän mä sanoin, että se loppuu heti. Se oikeasti tarvitaan. Olisi pitänyt tietää ja tänne juosta samalta. Olisi voinut nyrkkeillä näitten kanssa. No, niin. Joku tältä räkää valuu taas nenästä, ei. Punainen räkä. Tämä loistava. Ei tää on E2 M7 kartta, ei tää mikään secret-kartta ole. Se oli varmaan sitten se toinen exitti, mistä minä sitten tulin pois. Oisko? Ihan normikartta. Jätetääs noita laastareita tonne käytettäväksi. Tuntuu olevan tarvetta aina. No ei se sinne voi ampua. No, kyllä haulikolla ampuu. Hei. Joku jäi vielä sinne. Näämyö kerätään pois. No niin. Taas ovi käy. Tästä pääsee tänne ylös. Ei kun täällähän mä kävin. Dom. On tässä jo taas aluetta mitä syynätä. Toimiva ja ottaa, kun se on tommonen pikkunen.
pikkuinen paketti. Mehän tuli takaisin. On. Sinäkin olit siinä niinku oven takana sitten heti hampainesi. Sisko ja sen veli. Täällä on taas näitä helttypaketteja niin paljon, että vitsi kaiken maailman ovet avautuu, kun minä ton otan. Mä haluan noin armorit. Selän takana on. Tässä. Onko näistä joku pimeä? Hei. Miks mä nyt kaikki nää painellut? Ei aukee ovi tosta. Siinä on ovi. Tuo ei avannut. Pitää vaan lähteä jatkaa matkaa. Se nyt ei onneksi ollut heti pureskelemässä siinä. Siitä vähän ketjupyssy ammuksia. No niin, onko toisella puolella toinen? On. Pitäisi tehdä semmonen kurkkaustaktiikka, että kävis tässä ja pakittas. Noniin. Tässä on piippuhyllyllä. Nyt sitä kohta sitä laastaria taas tarvittaisiin. Repullinen ammuksia. Reppuni rupiset riimisimpiset. Ehkä minä nyt alan tässä kuitenkaan pitää laulamaan. Särkyy teidän korvat. Ja mieli murtuu. Onko tää uusi ollut? On. Täällä on keltainen avain. Niin. Siellä. Ampumassa hän. Ja ovet käy jossakin. Toi oli vissiin toi juttu tossa. Noniin. Toista pitäisi ehkä päästä eroon eikä antaa sen juoksennella minun perässä. Tuohon siniselle jutulle kun meni, niin se sattuu. Sattuu Juhaa leukaa, mutta punaista avainta ei ole. Täältä mie tulin. Joo. Ne niinku ovet käy siihen malliin, että en tiedä minkä näistä uskaltaa avata. Kakodemon.
Sielläkö te kulette, kun ne ovet kävi? Siellä olisi ollut sellainen tynnyri, mitä... No niin, ja nyt mä seisoin sinne sinisellä alueella. Just sanoin, että se tekee kipeää tuo sininen tossa. Niin. Sitten menin seisoo siihen. Laastaria lisää. Toinen toisella puolella. Näitä vitsi ansoja koko ajan tämmösiä. Mutta näinhän se pitää olla. Ansoja täynnä. Mutta pysyy mielenkiinto yllä. Sieltä tuli punainen alue. Se oli se punainen ovi, mutta olenko eksyksissä? Olen. Olen eksyksissä, kyllä. Tuota. Pitää tuota karttaa, tuota alareunasta vissiin. Oi vitsi. Hei! Kyllä yhdestä selviää, mutta ei kahdesta. Tuli toi. Nyt pitää käydä taas uhkarohkeasti hakemassa laastareita jostakin. Pitihän niitä olla jossakin. Jätin laastareita ottamatta. Täällä on joku sonni jossakin juoksentelemassa. No täällä on ainakin yksi. Sillä me saattiin 100. Nyt kun löytäisin takaisin. Hei. Ai niin, tää pimeä alue. Hohoi, jossakin siellä nurkassa varmaan on toi. Jossakin nurkassa siellä on tommonen. No mä teen silleen, että mä tallennan tämän. Nähdään silleen ja sitten juostaan tonne ja katsotaan, jos siellä yönäkölasit löytyisi ja jotain muuta. Löytyyhän siellä muutakin. Esimerkiksi noita. Onneksi se nyt vähän sen näkyy. Ihan niinku pilkkosen pimeässä on, mutta jos se on se hiton näkymätön, niin sonni, niin sitä kyllä ei näkyisi. Moottorisa. Kyllä sitä tyrkyttää tässä aika tiuhaa. Noniin. Tulipahan sekin käytyä. Kun löytäis se exitin vielä. Täältä minä muistaakseni tuli. Joo. Näin. Olihan se taas aika reipas sessio. Taas kerran täytyy sanoa vaan kiitoksia, jos jaksoit katsoa ja toivottavasti nautit katsomisesta ja tykkää videosta.
pistä tili seurantaan, jotta taas seuraavan kerran näet heti, kun uutta videoa pukkaa etteriin. Ei muuta kuin morjentes!